Hei, tervetuloa soljumolekyylipikin perusteiden pariin, jossa nyt ruvetaan käymään läpi näitä biologisia makromolekyyliryhmiä vähän tarkemmin ja otetaan ehkä meille kaikkein tutuimmalla eli hiilihydraateilla eli sokereilla. Sokerit ja niiden polymeerit toimii hirveän hyvänä energialähteenä, se on siitä meille varmaan tuttu, mutta meille varmaan muisti muistijälki voi olla myös siitä, että näillä pystytään myös rakentamaan erilaisia juttuja. Silloin meillä on monta sokeria siinä peräkkäin, me saadaan tosi kestäviä rakenteita tehtyä. Ja yksinkertaiset hiilihydraatit on varmaan meille koulukkemiasta ihan tuttuja. Me ollaan opeteltu kaikkia luetteloita, glukoosi, fruktoosi, riboosi, galaktoosi, mannoosi ja niin edelleen. Ja nämä jaotellaan sen mukaan, kuinka monta hiiltä niissä on. Meillä on trioosi, jossa on kolme hiiltä, tetroosi, jossa on neljä hiiltä, pentoosi on aika tuttu, ää, siinä on viisi hiiltä, galaktoheptosi, jossa on kuusi hiiltä, on varmasti meille tuttu ja sitten voi olla seitsemänkin hiiltä ja niin edelleen. Ja nämä voi liittyä toisiinsa, jolloin otetaan kaksi monosakkaridia, laitetaan yhteen, me saadaan disakkaridia, vaikkapa ruokosokeria, sakkaroosia. Mutta sitten voi olla niitä, voi olla tuhat tai kymmenen tuhatta peräkkäin. Silloin me saadaan tämmöisiä polysakkarideja tehtyä. No millainen tämä rakenne ylipäätään näillä hiilihydraateilla on, niin tähän on tämmöisen molekyylikaavan Näyttää aika hyvin sen, että siinä on hiiltä ja vettä. Yhtä monta happea kuin hiiltä ja kaksi kertaa enemmän vetyä, jolloin me voidaan lähteä kuvittelemaan, minkä näköisiä molekyylejä me pystytään tekemään pelkästään tällä stoikiometrialla. No jos meillä on pelkästään yksi hiiliatomi, niin sen ympärillä on neljä vetyä, jos ei siinä ole mitään muuta. Jos me laitetaan siihen OH-ryhmä, eli tehdään tämmöinen metanoli, niin siinä on edelleen neljä vetyä tuossa molekyylissä. Ja sen takia, että hiilen ja hapen on pakko olla kiinnittynyt toisiinsa kaksoissidoksella. Sitten, jos meillä onkin kaksi hiiltä ja laitetaan niihin molempiin hydroksyyliryhmät, niin meillä on aivan liikaa vetyä siinä molekyylissä. Me saadaan vetyä vähennettyä sillä, että yhden hapen on oltava kaksoissidoksella hiilessä kiinni. Jos me piirretään siihen, että montako vetyä sinne Saadaan liittymään, niin nyt meillä onkin kaksi hiiltä ja neljä vetyä. Tai jos meillä onkin kolmen hiilen pituinen molekyyli, ja me laitetaan niihin nyt kolme hydroksyyliryhmää, niin siellä on edelleen ihan liikaa vetyä siinä molekyylissä. Silloin yhden näistä hapesta on oltava kaksoissidoksella. Voi olla mikä tahansa, laitetaan se vaikka tuohon keskimmäiseen. Ja sitten jos me ruvetaan piirtämään, että montako vetyä me saadaan mahtumaan tähän molekyyliin, niin me saadaan siihen mahtumaan kuusi vetyä. Eli kaksi kertaa enemmän vetyä kuin hiiltä. Ja sitten se on saman verran happea kuin hiiltä, eli me ollaan ihan tyytyväisiä tähän. Ja yleisin monosakkaridi on tietenkin glukoosi, jossa on kuusi hiiltä. Ja me Tullaan paljon käsittelemään glukoosin rakenteita, millaisia ää, tota, isoja sokereita, hiilihydraatteja pystytään rakentamaan siitä ja niin Mutta hyvä muistaa, että meillä on myös muita sokereita olemassa. Ja näissä on tärkeä tämän rakenteellisen vaihtelun ymmärtämiseksi on se, että tämä kaksoissidos ei välttämättä ole tässä monosakkaridissa siellä keskellä, vaan se voi olla siellä päässä. Nyt kun tämä on tässä keskellä, se ei piirrettiin tuohon oikealle, niin silloin tämä on tämmöinen ketoosi. Jos se olisi piirretty sinne päähän, niin sitten se olisi aldoosi. Ja nämä muodostaa erilaisia renkaita. No näin lyhyt kolmen hiilen pituinen molekyyli ei varmasti kauhean hyvä, hyvin rengasta saada siihen taivotettua, mutta pitää muistaa, että jopa glukoosilla, joka piirretään monesti tämmöisenä renkaana, niin ei se ole aina rengas. Ja tämä on myöskin olennainen tämän rakenteellisen vaihtelun ymmärtämiselle. No, rakenteellista vaihtelua nyt joka tapauksessa tulee siitä, että missä se kaksoissidos sijaitsee. Jos se on päässä, puhutaan aldooseista, jos se on keskellä, puhutaan ketoosista. Jolloin meillä on ihan samat atomit, voi muodostaa glyceraldehydiä tai dihydroasetaattia, niin kuin tuossa edellisessä kalvossa, riippuen siitä, onko se kaksoissidos siellä päässä vai onko se siellä keskellä. Sitten jos meillä on pentooseja, ja viiden hiilen sokereita, niin se voi olla siellä päädyssä niin kuin riboosilla tai sitten se voi olla siellä toisessa hiilessä, puhutaan ribuloosista. Sitten jos meillä on kuusi hiiltä, meillä tulee vaihtelua vähän lisää. Meillä on glukoosi, jossa se on siellä päädyssä, se on aldoosi. Tai sitten se voi olla ketoosi, niin kuin fruktoosi, Eli siinä on hiili, hiilinumero kakkosessa on se kaksoissidos. Mutta näissä tulee myös sellainen vaihtelu, että kun meillä on tuolla päädyssä toi aldehydiryhmä, niin silloin tuossa keskellä olevassa hiilessä siitä lähtee itse asiassa neljä erilaista ryhmää. Se, ne ryhmät on vaan vähän pitempiä. Mutta kun me lähtee jostain atomista, lähtee neljä erilaista ryhmää, niin silloin tässä on tämmöinen stereokeskus. Eli puhutaan erilaisista isomuodo- isomeereistä ja tämmöistä Ja silloin se onkin hyvin tärkeää, että mihin suuntaan toi, esimerkiksi toi OH-ryhmä tuosta hiilestä lähtee. Koska nämä, kun me jaetaan niitä elektronipareja näihin sidoksiin, niin ne sidokset ei vaihda toistensa kanssa paikkaa. Nämä voi pyöriä näiden sidosten mukana ympäri, mikäli neissä on vain yksittäinen elektronipari mutta ne ei vaihda niin, että se OH-ryhmä ja vety vaihtaisi toiseen puolelle, jolloin me saadaan pysyviä molekyylejä, joissa, jotka on pikkasen erilaisia, niin kuin glukoosi ja galaktoosi, niissä OH-ryhmä pikkasen on eri suuntaan. Eli yksinkertaisesti meillä on tämmöisiä lineaarisia suoria molekyylejä, jos me laitetaan niitä veteen, niin ne monesti tekee renkaan. Miten se tapahtuu? Se johtuu siitä, että siellä on happea ja hapella on osittainen negatiivinen varaus eli se vetää elektroneja puoleensa enemmän kuin ne muut atomit. Ja silloin tuolla hiilellä on pikkainen osittainen positiivinen varaus. Ja siinä olennaisessa ro roolissa on toi kaksossidoksella oleva hiili, koska siihen hiileen hyökkää joku hydroksyyliryhmän happi. Ja silloin me saadaan sen hapen ja sen hiilen välille sidos, ja me saadaan esimerkiksi tämmöinen kuuden atomin rengas muodostumaan. Mutta muistetaan se, että tämä ei ole pysyvä rakenne. Se välillä aukeaa ja välillä menee kiinni. Ja silloin tästä aldehydiryhmän kaksoissidoksella olevasta hapesta tuleekin tämmöinen tavallinen oh -ryhmä. Ja nyt tässä on hyvin tärkeää muistaa se, että nämä on kolmiulotteisia nämä, nämä molekyylit. Eli välillä se, se happi voi olla tuonne alaspäin. Sitten kun se saadaan tämmöiseksi lineaariseksi, nyt tämä molekyylin eri sidokset pääsee pyörimään täällä suhteellisen vapaasti, mutta tarkoittaa myös sitä, että tuo hydroksyyliryhmän happi pystyy hyökkäämään tuohon hiileen vähän eri puolilta, jolloin me saadaan tuosta samasta molekyylistä kahta erilaista enantiomeeria. Puhutaan alfa-glukoosista, beta-glukoosista. Silloin se o, yksi OH-ryhmä on pikkasen eri suuntaan. Toista on 60 prosenttia, toista on suunnilleen 36 prosenttia ja ihan pikkunen määrä siellä liuoksessa on tasapainotilanteessa myös tämmöistä avoketjusta glukoosia. Okei, okay. silloin tämä meneekin hyvin monimutkaiseksi, että jos me laitetaan yhtä molekyyliä, se ei näytäkään aina samalta, vaan se OH-ryhmä voi välillä töröttää tasossa ja välillä se töröttää alas tai ylös siitä renkaasta. Ja havaitaan paljon paremmin silloin, kun se rengas ei piirretä semmoisena säännöllisenä kahdeksan kulmiona, vaan tämmöisenä enemmän kasimallisena, mikä on vähän kapea tuosta keskeltä. Silloin se näyttää paremmin sen, että minne suuntaan nämä eri sidokset tuosta töröttää. Eli meillä on silloin alfa, glukoosia ja beta -glukoosia. Ja nämä on vielä tämmöisiä furanooseja, eli niissä on tuo tota, niissä on kuusi, kuusi rengasta, ku, ku, kuuden atomin rengas. Mutta meidän täytyy muistaa myös se, että meillä on monta OH-ryhmää siellä, jolloin tämä rengas pystyy muodostumaan myös sellaiseksi, missä on viisi Se ei ole niin yleistä, mutta on mahdollista saada tästä samasta molekyylistä, samasta glukoosista, myös glukopyranoosia. Ja niitäkin on vielä kahta eri mallia. Ja silloin tämä monimutkaistuu aika paljon. Eli nyt meillä onkin sama glukoosi, mutta se on viitenä eri muotona tuolla. Vaikka noi alfa-glukofyranoosit ja beta-glukofyranoosit, jotka on ylhäällä ja alhaalla, ne on ne kaikkein yleisimmät. Mutta noita muutamia prosentteja löytyy näitä viiden atomin renkaita. Ja tämä on semmoinen olennainen siihen, että välillä eri kirjoissa glukoosi piirretään viiden atomin renkaana, välillä sen näytetään kuuden atomin renkaana, välillä se piirretään sellaisena äh, säännöllisenä kuuskulmasena ja välillä silleen, että se on keski, keskiosastaan tai vähän litistynyt. Mutta tämä aiheuttaa joka tapauksessa sitä, että meillä on olemassa nyt ainakin kaksi yleistä muotoa. Niin, että se OH-ryhmä on sivulle, eli se on tämmöinen beta-glukofuranoosi, tai sitten, se äh, Uh, OH-ryhmä on tuonne alaspäin tai ylöspäin, mistä, mistä päin ikinä katsotaankaan, ja silloin puhutaan tämmöistä alfa-glukofuranoosista. Katsotaan vielä, miltä se näyttää nyt oikeasti. Meillä on siellä kaksoissidoksella oleva happi, ja kaikissa muissa hiilissä meillä on hydroksyliryhmä. Kun te rupeatte muodostamaan rengasta, niin se muodostaa sinne jonnekin renkaan. Esimerkiksi tällaisen, missä on viisi atomia. Mutta meidän täytyy muistaa se, että se ei välttämättä ole aina siihen samaan kohtaan. Vaan me saadaan tästä samasta molekyylistä muodostettua myös tämmöinen kuuden atomin rengas. Ja vielä siinä on se, että kun se liittyy siihen, se rengas muodostuu, niin silloin se seuraava OH-ryhmä voi sijoittaa sijo tuonne sivulle tai sitten se sojottaa tuonne alas. Ja tämä aiheuttaa hyvin paljon muutoksia siinä, että sitten kun näitä ruvetaan laittaa peräkkäin, niin niistä niin tuleekin näistä renkaista pysyviä ja silloin se makromolekyylin muoto on erilainen. Kiitoksia.